Tuomisen Ilkka, TUI Finland Oy AB ja työtitteli Nordic Conversion Optimization Specialist. Eli koitetaan saada ihmiset tekemään haluttuja bisneksen kannalta hyväksi havaittuja asioita, meidän tapauksessa varaamaan matkoja, mutta se konversio matka on tuossa matkabisneksessä, matkailubisneksessä hieman erilainen kuin muualla tuolla verkkokaupassa, eli me koitetaan viedä, kuljettaa sitä asiakasta kohti sitä varausta, että siihen kuuluu sitten erilaisia konversioita siinä matkalla. Matkailuala, siellä myydään tuollaista kokemusta, se on niin kuin ihan erilainen paketti se tuote ja se myyntiaika on ihan erilainen, että se saattaa se bisnessyksy olla sen 30 päivää, niin se on hirveän mielenkiintoinen, että minkälaisia eri asioita tapahtuu siinä aikana, kun se päätäntä tehdään. Se on ollut tosi kiehtovaa ja opettavaista, että tosi erilainen tuote kuin tämmöinen konkretia. Jotta tämän työn pystyy tekemään niin hyvin kuin se vaatii, niin se vaatii sitä paikallaoloa. Vaikka oltaisiin miten virtuaalinen yritys, niin kyllä se vaan niin, että face to face ne asiat onnistuu nopeammin ja paremmin. Meitä istuu nyt sellainen 5 kaverin ydinporukka jo. Tanska, Ruotsi, Norja, Suomi on nyt tämä meidän niin kuin Nordic-yhteisö, missä tässä vaikutetaan. Toki nyt ollaan osa sitten tätä TUI Groupia, joka on sitten taas eurooppalainen entiteetti, että siellä sitten niin kuin Saksa ja Englanti. Paino varmaan tässä tulee sitten siirtymään jossain vaiheessa. Mun historia on itse asiassa sellainen, että ensimmäinen tutkinto on talonrakentajana vuodelta 1997, jonka jälkeen sitten pikkuhiljaa siinä 90-luvun lopussa alkoi olla intressit enemmän tuolla tietokonemaailman puolella. Ja sen jälkeen on sitten käynyt yritysviestinnän tradenomitutkinnon, josta sitten sen jälkeen vielä opiskeli hetken aikaa yhteisöpedagogiaa, mutta et sitten hyvin nopeasti siitä sitten tuonne verkkokaupan pariin, mutta sehän on ollut nyt tämä viimeiset 10 vuotta on ollut mun omasta mielestä nyt se, niin kuin se oppimatka tässä, että on sillä hieman ehkä omituinen kaveri, mutta mä luen tosi paljon kirjoja myös tähän liittyen, mulla on sellainen niin kuin jatkuva tiedon nälkä, että se on niin kuin ollut se mun koulu ja mikä jatkuu edelleen. Venäjä oli tosi erikoinen paikka, siellä tulin 1,5 viikkoa ajettua sitä periferiaa. Ja en ollut aikaisemmin käynyt, se on jäänyt aikamoisena mieleen, että kyllä se niin kuin kuvien maailma on siellä aika lailla sitä itteensä. Ja sitten taas sellaisia mieluisimpia muistoja, niin kyllä toi Florida on sellainen, mikä on jäänyt, että jos joskus johonkin eläkeytyy, niin sinne